Olipa poika asuu Avkora. He taistelivat, mutta droidit tulivat. Ja hän heitti omenan, se oli kyllä väälsää. Sitten, mutta hän pökertyi. Droidit tulivat, voi. He kantoivat hänen vankilaan. Väder, noistaan, nyt mennään. Nyt. Hajaa, tästä saat, nyt rikotaan vankila. Ei odottakaa. Nyt mennään. Hajaa. Hei, tuolla droidi. Mitä sä siinä teet? Joo, hei. Joo, kuka sä sanoit? Mä kiipesin pois. Tuotkaa kaikki ylkymykset. Ja sitten hyökätään. Hajaa. Täällä tullaan. Tästä saat. Ja tästä. Hei. Tuli taas hapeli. Voi että. Hurraa, olipas tylsää. Hui. Hei. Rather. Onpas kova taistelu. Tässä saatte! Nyt me vielä hyökätään! Miksi on juoksitte pakoon? Nyt me haluamme minä varastin omen tänään! Wow! Rather, juoskaa pakoon! Mä syösyt tästä saat ja tästä me heitettiin. Hajaa, tästä saat. Mä varastin omenan hänä. Hei. Tästä. Rather. Mä varastin omenan. Ja tästä saat, tästä. Ja tästä. Hurja taistelu. Tästä saat ja tästä. Ja tästä saat sun päähän. Ja sitten rather, tule tänne. Okei, nyt mennään vauhdilla. Hajaa, tästä saat. Ei, mä putoon. Mä varastin taas omenan. Star Wars. Rather. Tästä saat. Jatkaa! Teidän täytyy voittaa! Rather. Wow, kiitoksia! Kyllä, kapteeni. Rather, kyllä. Nytten kaikki tänne. Otetaan toi karttapaikka. No niin. Rather, käskystä, kapteeni. Sitten vielä hyökätään ja tiu. Mä varastin kartan. Hei, mennään. Rather.